Terve kaikille. Se olisi Kimi Finn täällä tänään tosiaan. Paljastaisin ääneni tässä. Ja sitten pelasin Minecraft monin peliä. Näin. Mitä vittua. Ja. Mutta tosiaan täällä tällaista monin peliä. Jos nyt pystyy. No niin saatana. Vittu. Perkele. Oikeesti, mikä vittu on? Anteeksi tosiaan kiroiluni. Mä oon tällainen veikka, joka kiroilee aika useinkin. Mutta mä ajattelin taas pelata tosiaan vähän muitakin pelejä. Esimerkiksi Good Gamea ja näin kaikkea. Ajattelin tässä viikonloppuna tehdä videoita. Mutta kiitos tosiaan 6 subaajasta. Olin ihan tyytyväinen. Tämä on niin perseestä. Tuossa on siias. Niin siitä tosiaan. Niin. Jumatsukkeli aukeaa. Perkele. No on pakko mennä yksin pelaamaan. Minä. No. No niin, eli sitten yksin pelin, kun tämä multi nyt ei oikein ole sillä niin kuin hyvässä kunnossa. No, luovalla tilalla. Vois tehdä kyllä. En oo kyllä ite tehnyt. Ai, kiitos muuten Vallu 3. Kiitos erittäin paljon, kun teit minun tällaisen. Minä jatkan sitä sitten kerta. Wow. Jaha. Nee. Sitten vielä. Vaikka mä en oo kyllä tässä Minecraftissa yhtään hyvä. Mä oon niin paskata se. Ai. Toivottavasti tykkäsitte sitten tästä videosta. Hop.
Pada. Joo, vittu, jääkö se vittu väliin. Se oli siinä. Kiitos katsomisesta. Toivon, että tykkäsitte ja tilatkaa kanavani. Kiitos.